ylöspäin. Kun sitten valoihin punaisin jäin, hänet näin yllättäin. Noin suoraan silmiin mua katsoi hän, tumma mies mulle tuntematon. Ja heti silloin sen tiesin, nyt yksinäisen ohi on. Kun sellaiset silmät on nähnyt, niin ennalleen sen jälkeen ei ihminen jää. On silmissä niissä jotain pyörryttävää. Kun sellaisin silmiin vain katsoo, niin värähdyksen voimaa ei vastustaa voi. Sen tuntee, silmät sellaiset loi. Hän vei mun kahvilaan läheiseen, siinä kaikesta keskusteltiin. Hän vei mun hetkessä haaveisiin, niin salaisiin, kaunein